Moi, mun nimi on Maija. Moi, mun nimi on Maija. Hi, my name is Maija. Hi, my name is Maija. Seuraavalla videolla näytetään teille, kuinka soittaa sointuja 11-kielisellä kanteleella. In the next video, we will show you how to play chords with the 11-stringed kantele. Good luck! Onnea! Mulla on tässä suomalainen kantele, 11+4-kielinen. Ja tässä on 11 melodiakieltä ja sitten mulla on täällä 4 säestyskieltä. Mutta niitä ei tarvita tämän videon aikana, eli keskitytään 11-kielisen soittoon. I have a Finnish kantele here, and I have 11 plus 4 string kantele. And here's 11 melody strings, and then I have 4 accompaniment strings here. But we focus on the 11 string kantele playing in this video, so you don't need them in your kantele. 11-kielinen kantele viritetään usein D-duuriin, ja silloin alinkieli on A. Ja sen jälkeen lähtee järjestyksessä ylöspäin H, sis, D, E, fis, G, A, H, sis ja D. In Finnish 11-string kantele today, it's usually you tune it to D major, so then the lowest string is A, then B, C sharp, D, E, F sharp, G, A, B, C sharp and D. Kun otat sointuotteen kanteleella, niin kieliä ei tarvitse ollenkaan painaa vasemmalla kädellä. Eli riittää, kun hellästi laitat ne kielten päälle. So, when you take chords, you don't have to press the strings at all. Just put the fingers gently on the strings and that's enough. Aloitetaan D-duurilla, eli vasemmalla kädellä peitetään kanteleesta H, sis, E, G, H, ja sitten peukalolla voi taivuttaa sen silleen, että sieltä peitetään myös sis. Ja näin meillä on D-duuri. So, let's take first the D major chord. So you take your left hand and cover B, C sharp, E, G, B, and then you can bend your thumb. Now so cover C sharp, and there you have D major. Ja G-duuri peitetään kanteleesta A, sis, E, fis ja A. Ja sitten kun vaihdetaan D-duurilta G-duurille, niin siellä liikkuu pikkurilli, etusormi ja peukalo kohti jalkoja. And G major, you cover A, C sharp, E, F sharp and A. And when you go from D major to G major, you move your pinky, index finger and thumb towards your feet. A-duuri peitetään H, D, fis, G, H. Ja D-duurilta siirtyminen A-duurille on niin, että keskisormi ja nimetön tulee kohti nenää, eli ylöspäin. A major, you cover B, D, F sharp, G, B. And when you go from D major to A major, you take ring finger and middle finger towards your own nose. Vaihto G-duurilta A-duurille menee niin, että kaikki sormet tulee kohti nenää. So changing from G major to A major is easy because all the fingers go up towards your nose. D-duuri, G-duuri, A-duuri ja D-duuri.
Ja H-molli, jos lähdetään D-duurilta H-mollille, niin pikkurilli ja peukalo siirtyvät kohti jalkoja. So B minor, if you go to B minor from D major, you just move your pinky and thumb towards your feet. Ja E-molli, kun lähdetään D-duurilta E-mollille, niin kaikki muut sormet liikkuvat paitsi nimetön pysyy paikallaan. So when you are taking E minor and when you go there from D major, all the other fingers they move towards your feet, except ring finger, it stays there. So from D major to E minor. Fis-molli, jos mennään D-duurilta Fis-mollille, se on helppo vaihto, sillä vain nimetön liikkuu kohti omaa nenää. So when you take F sharp minor and when you go there from D major, only ring finger moves towards your nose.